voimaa tässä alussa, että se lähtee uppoamaan hyvin. Se näköjään pysyy siinä jo ihan ilman pitämistäkin ja sitten vaan pyöritetään. Voisi nyt riittävästi kokeilla. Vaikuttaisi se toisaankin puolen väliin, ellei vähän ylikin muutaman kerran varmuuden vuoksi vielä. Sitten työnnetään tää tikku sisälle. Noin. Ja seuraavaksi pitää pyörittää vähän matkaa takaisinpäin. Nyt on puoli kierrosta. 1 kierros ja vielä puolikas varmuuden vuoksi. Nyt sen tikun pitäisi olla irti siinä ton pyörittämisen ansiosta. Täytyy toivoa, että täältä tulisi mahdollisimman kokonainen näyte. Näyttää erittäin hyvältä. Eli tosi onnistunut näyte tuli.